Meikäläinen tehnyt taas paluu IPK-vlogiin ja niille, jotka ei tiedä, niin nimi on Juuso Nevalainen ja kolmatta kautta pelaan Iisalmessa. Ja tällä kertaa olisi tarkoituksena kuvailla lähinnä ruokavlogiin niin sanotusti, että vähän seurata, että mitä meikäläisellä tulee syötyä ja juotua tuossa kesken reeniviikon. Ja katsotaan, mahtuuko sinne jotain muutakin pätkää johonkin väliin. Päivä tärkeä. Ruoka, aamupolo. Kaura, hiutaloita. Olisin laittanut 3 desiä suunnille. Sitten laitetaan näitä paahdettuja pellavan siemeniä sinne. Noin. Sitten vesi. Viimeistellään se vielä laittamalla raejuustoa siihen. No. Se on aika hyvä. No niin, täällä on toinenkin soturi saatu kuvia. Morjesta. Ollaan nyt on tiistai. Huomenna on viimeinen peli ennen joulutaukoa eessä ja vieläkään ei IPK-leirissä olla joululomilla, eli ollaan matkalla Oheisiin ja tänne on tommonen kuntopiiri omainen lihaskuntoharjoittelu alkamassa ja nää kuvaan sieltäkin kohta vähän pätkää, että ei muuta kuin tervetuloa hinaamaan meidän kanssa. Tätä nojailua on nyt kuvattu minuutti, kun sä heilotat sitä. Kato Salmi, onks sä löysä? Oi! Sä oot puolet tehnyt mitä lapuus on. Kuinka monta liiket siinä lapuus on? 2, 4, 6, 7. Mä oon tehnyt kaikki muut paitsi hyppynarun ja ton pistolikyky. Pistolikyky mä en sen kyllä tehdä, mutta...
En tosin kuitenkaan pääse pistolissa kyykkyyn, niin vähän vaihtoehtoisella tavalla. Suori aloin. Suorilla jo jaloin pistoolikyykky. Mä ollaan saavuttu lounalle Iitaania. Tai pikku Iitaania. On näköjään joululounas tänne, että siellä on kinkkua ja kalaa ja salaattia sun muuta. Ja vähän leipää. Kata Karelan piirakoita. Aina juodaan maitoa lounalla. Ja kasvattaa isoiksi ja vahvoiksi. Ja kuten aina, hyvän lounaan kruunaa paras seura. Eli Iisalmen hauskin mies. Aleksi. Moi. Aleksi, olisiko joku vitsi? Ei irrota nyt tähän. Keskitytään ruokailemaan. Kiitos. No niin, on reenestä on kotiuduttu ja lounaan jälkeen on tapana yleensä sitten kokkailla illallinen päivällinen valmiiksi aina seuraavalle päivälle, jos ei ole muuten jo valmiina. Tänään oli sen verran laiska olo, että en kyllä jaksanut, pakko myöntää, en jaksanut mitään muuta kuin helpon kautta mennä. Eli makaronilaatikko, se ei petä ikinä. Siinä on 800 grammaa jauhelihaa, naudan jauhelihaa. Ja olisiko joku suunnilleen saman verran tummaa makaronia, että se pitää nälkää paremmin kuin se vaalea versio. Ja erikoisuutena siellä on vähän aurajuustoa seassa. Munamaito tehdään aina. Tietenkin plusmaitoon. Koska plusmaito menee aina suoraan hauvikseen. Eli se on sitä kautta sitten parasta. Ja sitten ei muuta kuin laatikko uuni ja jossain vaiheessa lisätään vielä juustoa pinnalle. Niin se on aika hyvä. No niin, nyt on saatu illallinen uuni ja siitä kyllä riittää sitten huomiselle ja varmaan vielä ylihuomisellekin. Ja nyt sitten päivällisen kimppuun ja siinä on eilistä riisiä ja broileripyöryköitä ja laiskan miehen salaatti eli tomaatti, kirsikkatomaatteja kuuluu tämän päivän päivälliseen ja juomana toimii vissy. Tällä kertaa. No niin, nyt ollaan toisen talviharrastuksen parissa, eli talviuinti. Talviuinti on kyseessä ja se on tähän aikaan vuodesta alkaa olla aika kylmää vesiä. Tulee semmonen 2-5 kertaa viikossa käytyä uimassa ja tai eihän tämä uintimista ole, että kuvaimmat jätkät ihan ui tuolla, mutta mä oon sen verran pehmeä, että ensinnäkin mä tarvin saunan tähän ja sitten tämmösiä parinkymmentä sekunnin siivuja otetaan täällä järvessä, mutta hyvänä puolena on se, että lähtee veri kiertämään ja nukuttaa paremmin. Jalka liikkuu. Viimeinen lämmin ruokailu edessä ja kello alkaa olemaan. Se on tuossa 8 pinnassa on ja se on se makaronilaatikko ja porkkana raaste siihen kylkeen niin kuin pitääkin. No niin, nyt on kello ton verran ja iltapalaksi. Leipää, missä on tonnikalaa ja juustoa ja kurkkua päällä ja maitorahka. Avot.